kaikille, se on edelleen Jere täällä. Ja tällä kertaa mä kerron vähän lätkästä lisää, niin kuin mä viimeksi kerroinkin jotain. Ja, tai viimeksi mä tein sen Megis-haasteen, mutta sitä ennen, niin mä tein semmoisen videon, missä te voitte niinku tulla moikkaamaan mua, niinku, kun mä pelaan lätkää. Tuolla Malmin jäähallilla, niin te voitte tulla niinku moikkaamaan mua. Ja jos te haluatte tulla moikkaamaan, niin siitä on video semmonen, kun voitte tulla katsomaan, kun pelaa lätkää, jos mä oikein muistan. Ja jos te ihmettelette, että miksi mulla on tämmönen ääni, niin se syy on siihen, koska mä oon just herännyt ja nyt on aamu. Eli jos katsotte tätä nytten, niin hyvää huomenta. Tai en mä tiedä milloin tää tulee YouTubeen. Tänään mä kerron vähän, että miten mulla on mennyt itse lätkä treeneissä. Elikkä silloin kun mä aikoina aloitin sen pelaamisen, niin mä en hirveesti niinku tehnyt mitään siellä. Et mä vaan niinku yritin koko ajan vetää maaliin, mut mä en saanut koskaan maaliin. Ja sit mä puolustin, mut sit se oli niinku semmoista, että mä en jaksanut oikein liikkua ollenkaan. Ja siitä eteenpäin kun mentiin, niin mä mietin, että mä voisin hyökätä enemmän. Että mulla olisi sitten helpompi tehdä noita maaleja, koska mä tykkään tehdä maaleja ja mä haluaisin myös hyökkääjäksi sitten tulevaisuudessa. Oli semmonen päivä, kun pelattiin, niin mä pääsin vihdoin hyökkäämään silleen niinku, ettei siinä ollut kaikki hyökkäämässä samaa aikaa. Niin siinä oli yksi mukava kaveri, syötti mulle just maali edessä. Sit mä vedin siitä suoraan syötöstä ja siis ensimmäinen maali tuli silloin tehtyä. Ja mun motivaatio meni ihan ylös. Et se niinku, mulle tuli niin paljon parempi mieli. Teidän mielestä se on varmaan silleen, että se on ihan helppo vetää maali, jos osaa pelata. Mut mulla on ollut silleen, että mulla on ollut silleen, kun mä en oo koskaan harrastanut lätkää. Mut tällä hetkellä mä vasta harrastan. Ja mä oon pelannut ainoastaan koulussa. Tai sitten yhden kerran mä oon myös pelannut sitten kotipihalla. Tai sitten tuolla jossain toisessa semmosessa ulkojäällä. Muuten mä en oo hirveästi pelannut. Sählyä mä oon kyllä pelannut todella paljon. Mutta sitten itse lätkää mä en oo pelannut, koska se on kuitenkin semmonen laji, että pitää ostaa aina uusia kamoja. Esimerkiksi luistimet, jos jalka kasvaa nopeasti. Mutta sitten aikuisena se ei ole niin tarkkaa enää tai silleen, että pitää ostaa uusia, jos niinku jalka ei sitten kasvaa enempää. Syysloman jälkeen, kun palasin takaisin pelaamaan lätkää, niin kaikki muuttui. Ja mä oon isällekin todella kiitollinen, että se terotti mun luistimet. Koska muuten mä en olisi varmaan ehtinyt tehdä näin monta maalia. Eli mä tein eilen ja tänään mä kuvaan, eli 26. päivä. Ja siis mä tein niinku 4 maalia. Ajatelkaa. 4 maalia. Ja viimeksi mä tein vaan 1 maalin. Ja siis vitsi, se oli hieno tunne. Ja sit yksi oli semmonen maali, että mä otin sen. Mä en tiedä, miksi mä otin sen niinku haltuun eka ja sit mä vedin, niin sit mä vasta muistin, että se on suoraan syötöstä. Kun joku sanoi, että se on suoraan syötöstä, sit mä olin silleen, okei. Okay. Mä en ollenkaan tiennyt, että siinä on semmoista, mutta kyllä mä ymmärrän, että minkä takia se on niinku suoraan syötöstä. Se syy on siihen, koska Pipo lätkässä kun pelataan, niin siinä ei ole ollenkaan maalivahteja. Tuli varmaan yllätyksenä. Ei ole maalivahteja. Juu, ja sitten tää on niinku isän ansiosta. Mä pääsin tekemään monta maalia. Silloin kun mä ostin ne luistimet, niin mä en muistanut niinku ollenkaan sitä, että mut pitää myös erottaa. Niin sen takia mä melkein koko ajan jopa kaatuilin siellä ja sitten
mä niinku, silloin kun mä yritin mennä ihan täysin luistimilla, niin eihän se ollut mahdollista päästä nopeasti. Ja nyt kun mä, tai en minä vaan, isä terotti, kun mulla ei ollut sitä mahdollisuutta, kun mun piti olla koulussa, niin isä kävi sillä välin niinku terottamassa ja nyt mä pääsin aika nopeasti sitten liikkumaan. Sitten, kyllä, sitten tulee yksi spesiaali juttu. Tätä mä en voinut uskoa. Come on, ymmärtäkää. Nyt mä kerron sen. Haluatte varmasti tietää. Minä pääsen marraskuun 16. päivä Karjala-turnauksen Suomi-Venäjä-matsiin pelaamaan sinne kentälle ekan erän tauolla. Ja jos te olette katsomassa sitä peliä, niin vilkuttakaa vaikka mulle, niin mä oon siellä silleen. Mä en tiedä, onko mulla sitten joku Bostonin paita, mutta jos on, niin tulkaa ihmeessä vilkuttaa silleen, että moi. Että mä ollaan vaan joku 5 minuuttia pelataan siellä kentällä sillä välin, kun sitten noi Suomen maajoukkue ja sitten Venäjän maajoukkue on tuolla pukukopissa. Vähän spesiaali vaan sitten tähän juttu, että ei ole ollenkaan mitään huijausta, mutta sitä mä en ole vielä varma, että jos tulee jotain muutoksia sinä päivänä, niin sit mä en välttämättä pääse, mutta kyllä mä oon aika varma, että mä pääsen. Siis siellä on myös sitten 10 000 ihmistä katsomassa sitä peliä. Mä taidan sitten lopettaa tähän yllätykseen. Tykkää ihmeessä, jos sä yllätyit tosta jutusta. Ja muutenkin video oli hyvä ja laita kommenttia alas, jos sulla on kysyttävää tai muuta kerrottavaa. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja mä oon todella kiitollinen, jos tilaat. Ja tilaaminen on täysin ilmaista, että ei tarvii maksaa mitään. Varmaan muissa sivustoissa tarvii, mutta täällä YouTubessa niin kuin tilaaminen on aina ilmaista. Aina. Ja nyt kun sä oot tilannut kanavan, muista myös painaa kellonappia, niin sulle tulee sitten ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video. Se on mun puolesta. Morjens!